niin. Lihapäät on saapunut Savoon. Tai minä olen saapunut, ja ton lihapää oli jo valmiina. Ja olen tässä reenille menossa jona vettä boosterissa. Munkin pitäisi muuten avata energiajuoma. Pankissa on käyty. Pankissa käytiin just tässä, että yrityshommat etenee. Tullin tota... Maanantaina se sanoi, että sun pitää tulla. Vittu. Niin, Sami ei pysty verkkopankkia käyttämään, kun niin. Ei ole tietokone, että puolentoista tämmin puhelin, mutta sillä ei pysty. Niin, viimeistä puhutaan puhelin, mutta ukko ei ole se käyttää sitä kuvanhan ja mies. Mutta tuota... Se on täällä, täältä Savosta kun lähtisi, niin kaikki tulee vähän jälkijunassa. Että ei ole vielä tuolla... Älypuhelin maailmassa. Niin ei ole vielä tuo nykyinen asuinpaikka, tuohon sivistystasoon vaikuttanut. Ei oo. Ei oo. Yhtä junttia. Mutta hyvähän se, että ominaisuuksia laitteessa riittää. Niitä kun niin. Varmaan muutamaksi vuodessa opetella sitten noita ominaisuuksia. Mutta joo, tota... Selkeä treenata. Selkeä reenata. Mä sanoin, että jalat, mutta kun Joonalla ei ole palautunut jalat, niitä ei pysty reenaamaan. Ja mulla nyt on selkä palautunut, kun mä keskiviikkona sen tein, niin... Tehdäänpä selkä uusiksi, että selkä ei voi koskaan olla liian iso. Selkä uusiksi nyt ja mä teen sitten jalat varmaan sunnuntaina sitten Tampereella. Tai sitten huomenna. Mä tiedän. Varpasjärvellä. Minäkin voisin huomenna tähän. Niin no huomenna Varpasjärvellä sitten jalat. Tennään selkä. Tullaan sitten vaan mitä 6 reeniä tällä viikkoa, mutta eikä se haittaa. Tai syyvästä enemmän. Mutta joo, nähdään kohta salilla. Me mennään nyt on mikä sen salin nimi oli? Liike. Liike. Joo. Liikesalille tässä Iisalmassa. En oo ikinä käynyt. Iisalmassakin vaan muutaman kerran pyörin, mutta käy vähän tsekkaa se sali vuorostaan. Oot sinä joskus käynyt Iisalman yöelämässä ja muskeleita vielä ottelemassa? Eläänet. Kai mun nyt oli peittelyt. Tank top. Oliko muka? Oli, oli. Mitä vittua? Huhhuh, kun on juntu. No joo, tota... Mennään. Täällä tulee paljastuksia heti. Niin vittu. Ei helvetti, on se sanoa. Hävetä itsensä päästä. Joo, tota... Tanktopissa baarissa, ei jumalauta. Kesällä ymmärtäisi, kun niin saatana kuuma, mutta jos talvella on tank... No, vittu, ainahan mulla on kuuma. Niin, selitys on se. Hikko niin saatanasta muuten, niin sen takia on ollut tanktopi päällä. En muista, oliko talvi. Talvihan se oli. Talvi. Niin. Se. Niin oli. Joo, loppuvuotta oli silloin, mutta... Marraskuuta vaan tässä mutta... Eikä ollut kuin tammikuun. Ai ja, niin niin. Kuiten niin. Niin niin, mitäs mä voisin sanoa? Unohdin täysin. No, ei varmaan. No, lähetään se salille. Lähetään salille. Mm. Niin, tää on kymtouria. Ihan päät kymtouria osa vois olla tässä. Kato, me ollaan Laadilla käyty, niin nyt on tämmönen vähän huippusali liikku. Viisaumassa. Liike. Liike, joo. No, ihan sama. Moro. Hei, nyt ollaan tähän liikkeelle saavuttu ja tehdään reini sellaa, että miten niin vuorotellen päättää liikkeet. Niin. Vuorotellen päättää liikkeet ja tuota, mulla on vähän hauvissa selkäkippeleitä, pitää vähän ottaa iisimmin, mutta... Mulla on kyynärpää. Niin, kaksi vammasta voimailijaa. No voimailija tosiaan, että kun ei ole puoleen vuoteen podannut, niin voi tulla hapokasta. Mm. Mutta joo, katsotaan mitä keksittää. Reenattaa tuossa selkä, niin valmisjuminen selkä jo. Vielä jumimpaa. Kulma saatu käsiin painoa. Joo, se on hyvä. Perusraskas. Mihinkä asteella on käsipäänsä? Kuuteen. Kieli se sitten. Niin, ei mulla riitä voimaa, eikä tarvitse. Niin, kyllä se on ihan. No se, kulma saatu ikään. Joo, niin suunnitelma nostan kutosella ylöspäin ja feilureilla. Sitten sillä kaksi työsarjaa ekassa. Restpausit ja toisessa sitten pudotus.
Kyllä kun katsoo tuossa sun tekin, että niin sulla on paljon enemmän sitä räjähtävää vaimoa mitä minulla. Mulla on ihan vitu hitto tänne toiset tänne kuvappasille. Se muuten voi laittaa tämä ihan kiinni. Nämä. Niin, ja ottaa nämä pohjat kiinni. Niin, me voi ottaa kiinni, se on hyvä kaava siihen, niin tässä pysyä siinä. Ja... Otat se ihan leveältä? Kyllä. Pystynyt tuo voimakropin aikaan kunnon selkäreinäkin tekemättä, en minä kovin ylös varmaan pääse. Niin, no en minäkään. Katsotaan mihinkä asti piästä. Otetaan tämä. Tässä ei ainakaan tuo kyynärpää niin kuin haittaa tällä. Joo. Mulla vähän tuntuu tuossa vasemmassa hauiksessa, mutta ei se ole niin... Eikö se lämpiä? Kolme, no niin, neljä, viis, välys, välys. Hyvä. Kaksi, kolme, neljä, viis, kuus, seis, kasi, yssi. No niin. Ja ylös, hyvä. Ja ylös, välys, välys. Seiska, kasi, ysi. Hyvä, veha. Vielä yksi. Kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seiska, kasi, ysi. Tällaisen puolustus. Joo. Ei tuu tulla.
vaan liikettä ihan koko ajan. Yksi, kaksi, hyvä. Kolme, kerralla. Neljä vielä. Viis, hyvä. Kaksi, kolme, kerralla. Neljä, hyvä. Kaksi, purista, kolme, vielä. Purista, vielä yksi. Purista, hyvä. Tässä jotain 8 vai 10. Niin, vaikka 10. Niin, 10. Niin. Sitten aina niin tehdään tämä käsi kerrallaan minuutille pohjassa toinen käsi. Niin, saa tasa, niin. Että saa tehoa ja kummusta. Kyllä, ei muuten. Ei, jos putkee 10, niin ei hyyty, toinen niin. Hyytyy. Kyllä. Ja no, että hyvillä palautuksilla, että minuutin palautus on sen välissä. Sitten uusiksi. Mulla toi, mä teen aika tarkasti, kun tuo tuntuu vähän tuon vasempaan halliksi, että sitä paskatsi. Yes. Nyt. Niin, eli tässä pienessä etunojassa vastaanottajalla aina 2 sekunnin pidot. Suunnilleen hartialevynä. Niin, vähän niin, suunnilleen hartialevynä, vähän kappeempi, että ei liian leveä. Joo. Ja sitten toisessa taas tehdään ne... Supistuksessa 2 sekunnin pitää. Joo. Ja toisessa on taas sisävenytyksessä. Thank you.
niin keskityt vaan siihen supistukseen. Hyvä. Yksi, kaksi, noin. Yksi, kaksi, just. Yksi, kaksi, hyvä. Yksi, kaksi. Purista. Hyvä. Purista, hyvä. Kolme vielä. Hyvä, kaksi vielä. Hyvä, vielä yksi. Kunnon puristus. Hyvä. Seuraavaksi Janssen soutu. Power. Minä otan tuohon niin. Kuvaamaan. Niin tätä on tuossa Power Games-ohjelmassa. Joo. Olemissa. Säkä vettä hakemassa. Joo. Elikkä siinä Power Games-ohjelmassakin se on jaoteltu se selkeä, että se on tuota ostomaailmassa. Mä etin 12-15, 13 meni. Pitempää sarjana ja päkkäl. Kun ne kappaat hartiat, että ottaa painot jalkoihin kyllä. Tää levii. Niin. Vittu kun ei oo. Niin, ei tehdä enää yksi sarja, se on siinä. Mitä nyt maasta jättää varmaan? No, silloin te sallaa tuon pullin tuosta maasta vettä. Silleen, että minä saan vettä trappaarilla niinku polee. Minä saan huijata. Sinne on pitää vettä normaalisti. Minä olisin polein tässä ne skapaan, niin se kävi hakkee se maasta vetopuvuun päälle. Hei, mulla on muuten maasta vetopuku lainassa. Oho. En ole ikinä kokkinut, mutta Markus antoi. Niin, kyllä ehkä kokkinut mielestä. Mutta se oli hyvä, niin
Se on myös vituutta, kun se ei hävisi sinne skapassa. Niin... Ei tannu A. EA tänne. No, se oli... Peli oli pelattu. No niin, reeni tehty. Tota, tämän jälkeen lähdetään kuvaamaan... Podcast. Eka, niin, ekaa podcastia ja YouTube. Että alusta vaihtuu Spotifysta YouTubeen ja tehdään nyt liveenä ensimmäinen jakso, että katsotaan millä me tullaan. On muuten jännän tuntuu, niin kun ei ole tota, niin kun varsinaisesti niin kun kunnon selkäreinä ja tehnyt ainakaan puoleen vuoteen, niin kun ei ole semmoista pumppia, tulee jos muutaman sarjan jotain soutua vettä, niin koko selkä, niin kuin alaselkäkin on. Niin, on siis vaikea ojentaa tätä kroppaa, että on koko selän matkut. Hyvä jumppa oli. Jatketaan sitten podcastin ääreen. Tämä luva erillinen jakso on tämä sitten lihapa, että kuinka salivideo vielä arvio tälle salille, että mitä Joona antaa pikkupaikka kunnolla oleva sali, että sinänsä kuitenkin. Niin, sitä vähän pitää suhtauttaa, että sanoisin, että täällä Iisalmessa niin ykköslaatu on, mutta ei kyllä etenkään ole ihan vertailukelpoinen sitten isompien kaupunkien saleihin varustelulta. Että käsipainokin kuitenkin 60 asti on. Että joo, ja sitten toimivat smitit ja ihan hyvä hakki ja prässi ja tälle, että niinku hyvä sali. Että niin, pitäisikö sitä vähän tasoitusta antaa? Että ei verrata Kuopiolta varsinkaan mihinkään Tampereeseen. Ja niin, ei, koska minä sanoisin, että semmoinen... Minä sanoisin, että 4 tähteä. Niin, 3.5-4. Että se, ei mitään valitettavaa, että kyllähän kaikki remit saa tehtyä varmasti hyvin. Mutta sitten tietenkin, että semmoinen... Että tämä on aika paljon teknologiaa, vaan mitä noin on laitteet sille, kun en kerro. Niin, ei tietenkään ole. Mutta oli se hyviäkin laitteet, että... Ei ole arsenaalia. Mutta siis sen on suhteutettuna, että... Mutta joo, jos tota, niinku itsekin, jos Lapillahan salit tänne, no tulee, joo, niin. Niin onhan se luksus siihen verrattuna. On niin. No jos siihen verrataan, niin sitähän taas 4 suorat. Niin, ja tietenkin sekin on sitten, että toki jos niinku tosissaan podailee, niin sitten on hyvä olla sitä laitevalikoimaa. Erilaisia. Niin, että sitten johonkin perusvoimajumppahan nyt välttää melkein mikään vaan. Niin, ja tää on. Kyllä täällä podireenitkin on sitten, jos tämmöisiä on. Onnistui sitten just se, että ei ole niin kuin, taas sille, että on myös nuo niin kuin maasta nostolava ja semmoinen, että onnistuu myös semmoinen vapailla painolla nostelu. Kyllä, se on tärkeää. Niin. Koska monia semmoisia paikkoja on niin kuin pienempiä saleja pienemmillä paikkakunnilla, että se on joko tai. Niin on. Täällä on monia. Että saattaa puuttua kokonaan, että saattaa olla vain yksi räkki korkeinta, mutta kyllä. Ei niin kuin mitään kunnon nostopaikkoja tai muita. Kyllä. Tai sitten taas niin vastavuoroisesti, niin ei ole muuta kuin vapaata painoa. Kyllä. Annetaan 4. 4-5. Kyllä. Se oli tämä Kuntouri video. Ja katsokaa muita videoita sillä välin, kun tulee podcast. Tulee... Näinpä sen editoimaan sitä varmaan suunnuntaan, että maanantaina alussa varmaan podcastin ulkona viimeistään. Ellei suunnuntaan, yritän saa suunnuntaan. Katsotaan, mä pääsen lähtemään, se oli 6.